Moikka, mä oon Tuukka, CS:ssä toimin nimellä Maker ja ajattelin nyt tehdä tämmösen videon, missä kerron vähän itsestäni. Mä oon 20-vuotias aloitteleva pelaaja, nuori pelaaja, jolla on ura vielä eessä ja etin itselle sopivaa joukkuetta. Pelin sisällä pääosin rooleissa ankkuri ja support ja olisi loistava valinta ensi akatemian riveihin, koska yksilötaitoa löytyy, mutta on kyllä ehdottomasti tiimipelaaja ja on semmoinen pelaaja, joka haluaa kehittyä jatkuvasti. Mulla löytyy aikaa ja virtaa, joka mahdollistaa sen, että mä voinkin myös keskittyä CS:ään täysillä. Ja kaiken tähän vielä niin plussa on se, että mä ymmärrän, miten psykologia ja mieli vaikuttaa tämmöiseen joukkueurheiluun. Kiitos tästä. Mä toivon, että ootte kiinnostuneita ja saatte vastattua tähän mun hakemukseen. Moi.